Pitäisikö teidän mennä auttaa vähän pukkia? Toi tänne hirveesti näitä paketteja. Ja ne tontut tossa. Se on semmonen paketti, pukki muistaa, että se menee helposti rikki. Varovasti kannatteen. Varovasti ja varovasti laskee maahan sen. Oho. Miten niitä on? Voi mahoota. Tää on mahoittava paljon lahja. Tuossa vanha tänne mä. Pukilla on vähän selkä kipeä, niin pukki ei uskalla lähteä nostelemaan. Mistä saakka pukki tuli? Kaukaa. Turvako, ei kun siis mikä? Korvatunturilta. Niin se oli korvatunturilta. Ettei nyt olisi ollut vielä siellä muuten siellä oven takana. Kurkkaappas vielä sieltä oven takaa. Taitaa olla vähän hajamielinen tuo pukki jo. Pukilla on ollut pitkään aikaa. Tätkää tännekin. Pukki me ottais sitten 5 euroa per kuva. Luukasta siinä lukee. Joo. Eikä saa tässä, eikö keskustella, Savannako sinne lukee? Joo, Savanna. Savanna. Tulee hakemaan. Kukin olisi kyllä pitänyt ajaa parta, kun ne ei tuli. Pukki on varmaan tosi nälkäinen, se ei ole varmaan syönyt hetkeen. Oho, siinä oli kaksi. Ei ole pukki kerennyt syömään, ja mutta kun tämä partakin on näin pitkä, niin ei pysty suklaatakaan syömään. Se on parrassa kiinni. Mitä sä sanotte sun kapille? Joo. Olkaa. Mistä on moottori kyllä? Laulaisko ne lapset pukille? Haluatko laulaa? Laulakaapas. Miten laulun te osaisitte? Joululaulun mielellä. Oliko tää se? Ei tää ole. Hei, Topias, minkä laulun te osaatte laulaa? Topias, minkä laulun te osaatte laulaa?
liittyä kontaktia nyt hakusessa. Niin. Olisiko se joulupukki? Lauletaanko? Aha, paketti kunnolla ja katsomme. Lauletko äiti kanssa? Ei tarvitse. On sulla. Mitäs siellä on, kun noin raskas? Vau! Wow. Sekä oli se, mitä sä salaa toivoit, mutta et kertonut. Onko se mitä sä salaa toivoit? Tuossa tuolilla se jätti sinne paljon pakettia. Tuossa tuolilla. Aha, ilman kun sillä oli niin kiire, jos sä sitä kertotakoa ajoin, niin... Pääs karkuun. Nyt te avattu. Yritin saada kiinni. Et sitten voi arvailla. Niin. Joo. Ota siinä joku. Ja arvaa. Tässä no, se on helppo arvata. Kaikki tavallista. Tästä on edellyt. Vaikka tää on teillä, niin arvotkaan katua. Mä en tiedä. Onko lisää? Onko tuosta valkoista? Tästä syntyy paineita. Ei näy valkoista. Nyt entiselle nuorelle. Puuttuuko tästä paljon? Vähän vielä nuori, ei se varmaan mulla. Tää on tullut nyt väärään osoitteeseen tää lahja. Tää on kyllä tää pappa. Tuo entiselle nuorelle, se on pakko katsoa, mitä selässä on. Tätä nimeä jotkut käyvät aivan useasti. Amita, pappa. Täällä on kovakantinen kirja. Nyt kun mä saan kirjaa, sillä on varmasti kirja. Jaha. Nyt avataan himokkaasti. Tähän. Iska, mulla on enemmän käteen kuin sulla. Aha. Mä mielellään tähän hyvälle. Aika hyvin arvasin. No joo, kyllä.
kun mulla on näin. Mulla on tällaisia yksi, kaksi kertaa. Mä oon tämmösiä rakennettua. Tää on mokkuun aika helppoa. Joo. Otakaa nätistä, että se nytkettä on. Otakaa nätistä, että se nytkettä on. Tuolla on kyllä niitä pyyhyttä. Sulla on tuolla vielä. Onko näin mun? Sulla on siinä. Sekin on vielä. Sä voit viedä paperit, roskat tonne pussiin. Pippo, uusi Pippo. Mitä maailma Pippo? Joo, ja kohta aika. Tässä on vähän silleen. Vai. Jätetään nämä osat vielä tähän. Avataan kaikki paketit. Ja sitten jossain vaiheessa ruvetaan tätä kokoon. Tehdäänkö niin? Vau. Ei. No mitäs sulla oli? Sä oot äiti. Äiti, katsoo. Tänä. Hieno sen muuten. Tosi hieno. Ihan tota. Tuntuuko on hyvä? Kato, kun siihen tarvii sitten ruupareita ja näin. Niin. Ei. Joo, laitetaan näitä. Odottelemaan. Tuossa on vielä yksi muuten paketti. Topias ja Savanna avannut teidän yhteen. Täälläkin oli vähän kaikkea. Savanna sai nukkia. Vähän kaikkea. Ja nyt on yhteinen se. Kattukaa! Oho, tää peli! Tää peli! Mikäs peli se on? Mä en tiedä minkä lahjan luona malttas viettää niin, aikaa. Niin, se arvaa kuka. Sulla on tuollakin vielä avaamattomia, jos on avannut. Ei ammun. On ammun. Anna! Eikö meijä? Katsotaan, mistä minkä me sain. Vau. Wow. Monta kohdalla. Joo. Onko siinä kaksi kohdalla. Nehän voi asua sitten tuolla talossa. Siinä on ne. Ai siinä on jo. Nämähän voi leikkiä sitten tänne. Niin. Pitää rakentaa. Kaksi ukkoa. Tässä on kolme ukkoa, tuossa on kaksi. Sitten kun avaa, niin laitetaan tänne pussiin. Tässä on yksi ukkoa. Tässä on neljä ukkoa. Eurolla. Ei. Tuolta paljon. Eikö lähtenyt? Siinä kato luukku auki. Tauti. Kulkutauti. Tämä on niin hieno.
Niin, mutta toi enää... Ei oo mitään hätää sitten, jos saa kerta kurssipuolut. Meillä alkoi koulut, mulla oli 2,5 kuukautta kurssipuolut, kun mä olin kipeä. Ja on yhäkin kurssipuolut. Tuliko yskä? Semmonen kuiva, kutittava yskä? Ei oikeastaan sain kunnon limaa. Kerran yskäsi, niin limalentti oli maassa. Ai, sit se ei ole ihan samalla lailla. Joo, mutta aika karvoa. No niin, nyt on ohjeet. Ohjeet. Taskulla on puhuttaa liian kevyt. Niin ja sitten kato, kokeile kun vedät sornaa niinku ylös. Mä kannattaa nyt laittaa sit talletasoon. Ei kuule, tästä tarvii paljon tilaa. Sitä ei varmasti taskulla. Pommi. Joo, se on se kromeekasti, ei tarvii sammuttaa. Mä voin auttaa sua vähän. Luuppi. Suurin osa. Haukoputki. Tehdään tästä venäläästä. Joo. Mä ajattelin, että tiedät. Tää on tämmönen korkki ja avataan. Ja... Niin. Ihovoide. Tai se semmonen. Niin, kyllä. No niin. Ja mihin on kuin? Niin. Tässä pistät aina. Ristipää ruukarin tarvitsis. Pannu huoneessa on. Tää menee tarpeeksi. Tai tulee. Seuraa siis kirja. Sitten on se on kirja. Ristipää no, tämä kirja. Neljä. Pitääkö aloittaa siis kirja? Tää on vaelluskirja. Vaelluskirja. Onks tuo urheilukirja? Ei. Onks tuo sinne? Sitten tää on joku opetus. Katsotaan vielä. Millainen jatkuu? Tää on ohje. Ei. Katsotaan. No sitten tuli. No arvaa jotain. Niinku sit joo. Finger, joku huumori. Finger voi. Tosias. Onko olemassa oleva kirja? Tällä maapallolla. No se voi liittyä muuhun. Linnulla ollaan radan käsikirja. Ei tää pääse palaamaan. Vähän niinku liipataan sitä, niin saa auttaa. Upo. Kussi numero 1. Marssista. Ainakin sillä tekijällä on muita, jotka liippaa. Onks tuo kirja Marssista täällä? Ei. Se on se, se partasuppe. Niin. Sen niin, sano nyt tää. Onks tää kautta? Valta. Nää on kaikki kato ykkösestä nää. Ois. Aika huolesti kun et tiedä. Hei, sehän asuu Sotkamossa. Asuu vai? Joo. Käymäkö kahvilla? Me jatkään. Heikin kanssa kun oltiin liikkeessä. Minkä kokos? Ai joo. Ette moikannut. Ei tarvitaan. Mä oon käynyt Mikkelissäkin pitämässä muutamia luentoja. Ei, omaa kuvaa tässä. Ei. Unohda se. Tuolla on nyt ykkönä. Anna olla noin. Nää on kato ykköspussissa nämä. Mä laitan nyt nää kuvit tänne. Tässä pitää rauhassa tehdä tää. Suklaa. Ei. Mm, niin tuntuu siltä. Muut perinteiset kuin suklaa. Niin. Tuntuu sitä sun käsarvasta. Ainiin kalsarit tai tämmöset lämpökkiä. Niin. Pehmeä paketti kovassa. Kuinka monta nyppyrää on meillä? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nyt katso tarkkaan sitä. Niin, on sitä, mikä se on se? Ei, mihin kohteen on se tulla? Niin. Ai niin, merinassa, joo. Ei, mä menen sitä hampua. Nyt seuraavaksi tulee tämä. Eli me tehdään toi sininen levy on tämä. Toi sininen vaalea on tämä. Niin tarvitaan se 4 tolla. Katso. 4 tommosta. 6 tommosta ja 1 tämmöinen. Tässä on 1.
Siis oliks toi meidän nyt semmonen käppi? Mikä? Tää. Joo, tämmönen. Ei mitään. Ei. On kova työ. On jo aika iso. Yötyö tulee sinne. Niin tulee, niin. Tietääks luukut on? Tiedät sitä toi? Ehtii. Sä et seuraa ollenkaan. Keltä toi on? 4 tuntia. Laura? Mikä? Ei, ei oo. Ami? Tuolla on sormi pystyssä. Tietää, kun lukee Riku ja Satuni. Kun lukee Riku. Niin, Riku. Niin se. Mitä on pullo? Onko pullo? On se. Ja siinä on 4 semmoista. Ja se, laita se tähän, ettei tipu. Se saata pysyä siellä, vaikka se on kahvaksi tarkoitettu. Joo, yksi. Joo. Nyt siinä on lasiseinä. Tuolla. Tuohan on hienostunut, kun siinä sellainen. Noin. Mitä me muuta tarvitaan? Onko lasia, kun taipuu noin paljon? Muovia. Niin, sitä mä katoin itse. Jos sitä mä katoin, kun taivutti tälleen, että kohta kyllä on vaikka ottaa. Tähän tuli rivastoon. Rivastoon. Hei. Keskityön. Tee ensin nämä. Laita nämä. Ei ole kokemusta tuosta. Sun täytyy katsoa tarkkaan. Se menee yli tuolta. Tota, kun menen sinne vaikka säätää. Nyt se jää. Hei. No. Kun kannattaa aloittaa tästä päästä. Katso tuota kuvaa. Katso. Tää kuva on se kuva, joka tehtiin. Onks täällä pepsit missä? Tässä. Tossa näköjään. Ai, onks se kylmä? Satu oli mun katsottu siihen. Aivan siihen ilmeisesti tommonen ihan... Eikä fukkia. Koriste. Ihana koriste. Pappas mullekin viiniä. Äiti. No. Äiti. No.
Kuvaat sä, kun me syyvää? Joo, siis ajattelin, että hetken pätkän otan tässä. Siis, Livestream, YouTube. Joko äiti. Tää on jo parempaa, että on lämmennyt tää viini. Tai hapettunut tossa, kun oli hieman aikaa tossa. Jos maistan tätä. Eläinen. Jos Topias ottaa limppaa jääkaapista, niin laitathan pullon takas jääkaappiin. Niin jos oot aiemmin ottanut tai otat. Käytään sinne. Ettei jää lämpenään. Ei joku huntin lainu. Se oli kyllä mun paikka tuo. No, me siihen. Otan tästä. No, ei kun sinä. Missä niin. Sun savanna näkyy? Mä otan samalle paikalle. Näin. Nää on aika iso. Niin se vaihtuu helposti. Messi saunaa. Näin tämä kävi. Messi poika. Miten menee? Tallentaako toinen se? Tallentaako Messi? Riston viereen haluaisit istumaan. Riisto. Voi että satun ja savannan vaihtava paikka. Eikö se ole nyt ihan sama missä istut? Sä näet kato. Vastakkain hei. Voidaan ilveille kato. Hyvä. Laita. Eikö se olisi hauskaa? Missä ketsuppi? Kyllä. Huonosti menee, jos ei hiljaa. Teitkö sä sen näin? Jotenkin taitaa. Onko tässä nyt koko pinta? Toi joo. Eli ei sitä liikaa kyllä ole. Mutta on aika sopivasti. Ja kun rupee pursuttaa. No, en mä ehkä enää huomenna olisi. Aikuiset vaan käy. Siis 4 päivää päästä on joku vuosi. Monesti se on. Se ja toi. Ja sitten on vähän lisää tuolla myös. Voitko kuopaa pois sitä vähän? Onko se tuo manttulaa? Joo, se on. Niin, niin jännästi rupeaa siinä alussa ne... Mitä toi on? Vilkat niinku, tai vilkaetuosat. Sattu, mä en niinku välittänyt siitä ja joo. Sit se tuli tosi kipeeksi niinku sen jälkeen. Kota istua. Paitsi yhtä. Pitkä kohta. No ne sukset toimi. Ne toimii kyllä ja ne on painollaankin ihan. Joo. Kun ne on mulla vähän liian jäykät. Ootko sä käynyt? Kävitkö sä niinku Risto viime vuonna? Kävinkö me viime vuonna vai toisessa? Kerran kävin viime talvena. Niin, sitten ne kipeytyi ja sen jälkeen ei tarvinnut paljon muuta. Hyvä perua. Ja vaikka on laitunut. Mut sait sä semmosen jonain vuonna semmosen kuitenkin? Hyvä, syöt vaan. Iskä, millä me voin käydä hakkas tänne uimaa sitten? Mitä? Silloin pari vuotta sitten. Millä voin käydä tänne uimaa? Kävinkö mä useamman kerran vai yhden jalkamaksin ja se oli siinä? Niin. Onko siitä nyt 3 vuotta? Sitten sinulla oli 6 taukoa ja viime talvella en kävi kerran. Mut en tosi mitenkään. En oo innostu, pitää kokeilla noita atomimunoja. Miten ne salomuni? Vai salomuni munat? Voi niitä molempia ottaa. Joo, silleen hampaan tirvessä verissä. Ai joo! Mut pakko kuitenkin. Kalja. Pelleilijuomaa. Ei oo kalja. Pelleilijuomaa. Kalja. Pelleilijuomaa, niin se olikin. Mitä sä näet kaljasta tykätä?
Ei. Kuka juo kaljaa nostaa? Kuka juo pelle ja juo vaan nostaa kädet niin. Se, kuka juo pelleily juomaan, nostaa käden ylös. Vai pelleily juomaan? Ruoan kanssa ehkä sopii tämmönen laajen paremmin. Kää. Oukko. Pepsi. Syöt vielä vähän, niin sit saa. Mä oon jo syönyt. Ei sinappinen miksikään. Ei. Mulla on 2017. Kuinka vuodet? Noin. Tässä lukee 2017. Ei se miksikään. Tää on jo, mä en tiedä olisiko tää teidän tuomaan. Niin mä katsoin, että toi on varmaan se mitä me tuotiin viime vuonna. Joo. Viime vuonna? Niin. Ne kyllähän se sit huomaa, jos se tilanne on. Sinappimet. Hästi kohta. Syöti juoni vähän. Oliko sitä savea jossain? Katsokaa. Eikö tyttö syö tuonne enempää kuin yhden nakin pyörittyä? Kaksi. Joo. Kaksi nakkia ja keksiä. On hyvä. Joo. Tähän sillä jo pärjää. Taas kiipeilee kotivossa yläalkoviin ja takaisin. Savannalla pienin ruoka koko maailmassa. Kaksi nakkia. Kaksi plus. Viisi on 7. Ota. Tää on koko närästä. No niin, kun on. Loppuun. Mitä? Ole hyvä. Onko vatsa täysi? Ette maistanut kinkua. Jäät herkuista paitsi. Savanna vois kyllä tykätäkin kinkusta, kun sä oot semmonen lihansyöjä. Onko se maistanut? Et sä oikein halunnut maistaa. Eiku oot sä joskus vissiin. Oot sä syönyt päiväkodissa nyt tänä vuonna kinkkua? Kinkku leikkelee, että kyllä syö. Niin. No. Ei just tänä syöpäin ollut.